Mitä ihmettä? Paljon kello. Mä olin nukahtanut mun petauksen päälle. Ois pitänyt mennä aikaisin nukkumaan. Paljonkohan se kellokin on jo? Mitä? Ihmettä. Kello on 12:30. Mun ois pitänyt olla tunti sitten tallilla. Ei. No voi himputtiin. Mitä se Elina noin juoksee? Silloin vissiin tallille kiire. Vihdoin. Mä juoksin tänne ihan täysiä. Nyt äkkiä Siirin luo. Sori, että mä oon myöhässä. Mä nukuin pommiin. Joo, mä oon oottanut sua täällä vaikka kuinka kauan. Joo, sori. Joo, no ei se mitään. Meillä alkaa tunti niinku 2 tunnin päästä. Joo, okei. Sitten karsinoitten siivous. Joka mä kyllä haen takin kaapista. Onks tuntilistat jo varustehuoneessa? Joo, mä kävin kattoo, sä sait pompulan ja mä sain silverin. Jes, mä sain pompulan. Elina, kato, kuka toi? Mitä vitsiä? Mitä toi tekee meidän tallilla? Kuka? Mitä? Kuvaaks toi tätä tallia? Oi niin, mun pitää kertoa Elinalle se yksi juttu. Se meni Pompulan tarhalle. Ei, mitä? Sä teet Pompulan tarhassa. Elina, ois yksi juttu. Kuka sä oot? Elina, miksi sä oot Pompulan ja Donnan tarhassa? Miksi et mene vaikka Nikita ja Freijan tarhaan? No mä oon Ella, mutta eikö sä tiedä, että mitä mun muka pitäisi tietää? Ei sillä nyt ole väliä, mutta mä kerron sulle sitten Elina myöhemmin, kun ollaan kahdestaan. Tässä on nyt liikaa ihmisiä. Okei. Mikä Ella sun nimi oli, niin mä pidän sua silmällä, koska sä oot outo. Sillä Annilla oli, kun mä jotain kuulin, liittyy Pompulaan vissiin. En tiedä, onko se, ei se varmaan vakavaa. Niin, käyn huusissa. Okei. Siirin äänensävy kuulostaa oudolta. Se taitaa tietää, mitä asiaa Annilla on. Mutta se ei varmaan halua kertoa mulle, koska Anni vissiin sanonut, että se ei saa kertoa mulle, mutta kyllä mä saan tänään tietää vielä. Elina murtuu täysin siitä, mitä se tulee tänään kuulemaan.